No niin, tervetuloa seuraamaan tuunausta Alfa BBS:n tyyliin. Tässä ensimmäisessä versiossa on hyvin yksinkertaiset menetelmät. Tarvitsemme tämmösen hirvittävän näköisen puskurin 156 alfasta ja tämän lisäksi tarvitsemme vähän bensaa. Ja työmenetelmät on hyvin yksinkertaiset. Nämä kyllä hoituu jokaiselta kotituunaajalta ihan ominnokkinenkin, ei tarvitse erityistä apua. Pahoittelen vähän synkkää kuvaa. Mä ajattelin, että tämmönen uuden vuoden aatto olisi ihan hyvä hetki tälle, niin täällä on nyt tietysti vähän pimeät. Ja tosiaan tää tuunaus tarvii tehdä ulkotiloissa, että tätä ei voi sisällä tehdä. Ja sittenhän me ei muuta kuin aletaan ja otetaan tästä vähän bensaa ja vorautetaan siihen päälle. Niin tää on ihan menetelmä. Saadaan hyvä lopputulos tällä. Ja sitten kun meillä on bensa valeltu, niin sittenhän me tarvitaan enää tulta. Mä käytän tässä ihan tulitikkuja, mutta tähän voi käyttää myös ihan muitakin välineitä. Aha, ei lähtenyt ensimmäisenä. No. Voihan vittu. Nehän levisi sinne. Mikähän nyt kun on? Ei oikein nyt niinku luonnistu tää homma. No niin. Mikähän se siitä lähde? Pikkuhiljaa. Jaha. Mehän tarvitaan siis lisää bensaa. No nyt lähti jo vähän paremmin. Eiköhän se tästä näin. Tästä näin jo lähde. Tähän tuunaukseenhan ei tosiaankaan sovi kuin niin sanotut tuning-puskurit, että tätä ei pysty alkuperäisellä puskurilla suorittamaan. Että se ei vaan yksinkertaisesti onnistu. Siinä on näköjään niin tiukka maali pinnassa, että ei se lähtenyt palaa kuin tosta kohtaa, mistä maali on rikki. No niin. Nyt näyttää jo vähän paremmalta. Joten ei muuta kuin hyvää uutta vuosikymmentä Alfa BBS.